No niin, eli tässä on tänään tämmönen hieno opetusvideo, että mitä tää Keron rengaskautta käytetään niille, ketkä ei tiedä. Ei totta kai nyt näin alkuun tehdään, käytte laittaa tuolta nurkasta ton kompuran päällä ja sit otatte noin perinteisen solun irti ja muut sisäkumin muutteet. Että te saatte ton kumin pois tosta vanteelta ja painatte sen päälle. On vähän mieltymyskysymys, että kuinka monet kohtaa tän ottaa, mut yrittää silleen tasaisesti ottaa tosta niinku vähän se joka puolelta. Painaa vähän tosta ja nyt on vielä näin. Tässä kannattaa vielä vähän paineelta tän rengasta. Pakko laittaa. Tääkin nyt on niin maku asia, niin kun tää aloittaa liikkeelle. Kyllä aloittaa tänne itse juuresta tuosta sisäkumi, jos on sisäkumi ja kuvee, sitten sitä sillä on mitään merkitystä. Sinne ei pyrkii pyöräyttämään näin kokonaan uudestaan. Nyt on tuo kulutuspala. Katsotaan, ettei se nyt hinkkaa tohon. Jätetään vähän pelivaraa. Sitten vaan tuon rengasraudan kanssa tykätään. Väliin noin. Sitten todennäköisesti riippuen kuinka kumi tää on, niin saattaa käyttää tätä apuvartta. Tämän kohdistaminen on tietty kumista riippuen vähän. Saattaa olla hieman hankalaa tai sitten se menee vaan, että painaa vähän kädellä. Tai yrittää painaa ja nasauttaa sen. Sitten kun tässä on nyt tää uudessa koneessa apuvarsi, kun jos nyt on todella jotka kumitaan, joku vanha, tää helpottaa huomattavasti tällaisen saada. Ei tarvitse pyytää kaveria enää, tai sit ei tarvitse mitään noita ruuvipuristimia käyttää, vaan täällä saat painettua ton kumin niin alas. Ja sitten tässä mä osautan tän tosta. On silti vähän jäykkä, mut riippuu niin paljon renkaasta, että sen tosta kohistaa kunnolla. Pitäis alkaa venymään tuohon päälle. Noin. Sitten kun tossa on tuohon rakoa ja tossa on kulutuspala ja tän voi vaan. Niin. Toi ylös totta kai. Ja sit jos tää on nyt joku erittäin jäykkä kumi, no nyt tää pyörii. Jos on joku suht
suhteisiin jäykkän kumiliitta. Kannattaa vähän avittaa raudankaan alkuun. Et se lähtee siitä menemään. Noin. Sit kun tää homma on hoidettu, nostetaan tuo rengas pihalle ja pyöritetään se semmoseen kohtaan, että niistä tuon sisäkumin saa niinku vaivatta pois. Näin joutuu vähän väännellä näitä sisäkumeita nyt. Että se tulee sieltä, mutta se sieltä yleensä aina suhteellisen nätisti tulee. Mutta jos sen ihmeellisempää sit toi toki. Otetaan tosta välistä pois vaikka raudankaan. Noin. Sitten sisäkumin voi nyppästä ihan tosta noin vaan. Ja sitten kun voi laittaa tohon noin. Sitten kun tää on tehty, niin sä saat tän itse vanteen saa helposti pois. Vanteen kumin. Saa pois helposti tästä, kun laitetaan. Tätä pitää yhdellä kädellä vastaa. Sitten otetaan toi tonne väliin. Tähän saa tilaa. Sitten tää pitäisi saada työnnettyä mahdollisimman alas. Niin sanotusti kumin päälle, mutta tolleen se on helppo aloittaa. Nostaa sen niinku tonne. Sitten työntää se nyt mihin haluaa, riippuen kumista ja tietty, että mihin se taipuu kans. Sitten sisustasta pitäisi saada nostettua. Tähän voi toki tietty jättää vähän väliä tuohon lanteeseen, niin ei se ole heti aivan joinkkelisena, vaan jos on oikein uuden karheet lanteet. Sitten tää nyt ei ole enää sen kummempaa kuin se, että vähän avittaa tuosta kädenkaa ja nostaa ton kumin tuolta sisäpuolelle tonne päälle niin vastaavanlaisesti. Siitäkin varmaan näitä. Sitten lähtee vaan pyörittämään noin ja siitä niin, se on yksinkertaisesti siinä. Sitten totta kai en ihan noin paljon tuota rasvaakaan tarvitse laittaa, että se on ympäri konetta, mutta alkuun kun tää renkaa asentaa tähän vanteen reunaa on ihan hyvä pyyhkästä. Ja sit kans nyt tohon itse kumiin. Kumiin pyyhkästä. Totta kai rasvat meni väärälle puolelle, mutta eihän se mitään haittaa, tarvitaan sitä siinäkin. Itsen saa tosta. Se vaan nykäsee tosta. Tässä aika hienosti mennä. Jos ei tietty mene tälleen, niin sen saa sit kans kun nappaa ton rengasraudan tosta. Vääntää sen sit. Ja jos vaan ottaa tuorempia kumia, niin ei ihan näin jäykkiä pitäisi olla, mutta eiköhän siitä. Kyllä ne siitä aina kun vähän niitä suostuttelee, niin kyllä ne siitä tuppaa menemään. Näissä pitää vaan vähän pitää jaksaa vaan vähän vääntää. Vääntää ja kääntää. Niin. Kyllä ne loppupeleissä menee just tolleen. Sitten ollaan saatu toi tässä kohtaa niin sanottu
joidenkin mielestä vittumaisen hommaa ja joidenkin mielestä tämähän on ihan kivaa, mutta mä itsessään tää sisäkumen laitto tänne. Tämähän nyt on niinku kukin tyylillään niin sanotusti, että tästä jotain alustavasti katsoo vähän se, että missä se itse kärki menee. Ja sen tosta tonne sisälle. Joka puolella katsoo, ettei se nyt menisi hirveen rullalle tonne vanteen sisälle, kun sit se voi jäädä väliin kun asentaa. On sisäkumipuhkia, se on kiva. Hieno aseruk. Hieno urakan jälkeen tajuta, kun täyttää rengasta, että sisäkumin venttiin saatu ihan järkyttävän väännön jälkeen laitettu sinne. Niin. Tuo mutteri saadaan pyöritettyä tosta itse kierteille. Noin, sitten tää kannattaa tässä kohtaa pyörittää niin loppuun kun menee. Voi jättää vaikka käsikireydellä tai sitten vaan lenkinkaan vääntää. Kuitenkin silleen, että toi itse venttiin se tulisi kokonaan tuolta. Tulisi kokonaan tuolta ulos. Voi vääntää tästä vaikka. Hirveen kireä tarvii olla, mutta silleen, että se pysyy. Sitten. Tää ei oo mitenkään järkyttävän vaikea osuus tää. Tästä katsotaan, että tuo rengas on tosta, tai sisäkumi on tosta kohdillaan. Sitten mä laitetaan toi tosta. Vähän se pyöritetään. Otetaan se vaikka tosta samasta kohtaa. Ja tökätään toi. On noin, kannattaa jättää vähän sen väliin, jos on ihan järkyttää jäykkä kumi, koska olen kirjoittanut ja voin sanoa, että jos on mustat vanteet ja entisessä koneessa ei ollut tuota suojaa, niin sit kun niillä lähtee vetelee ja toi painaa toi kone tuohon vanteen vasten, niin se on kivaa jälkeä sit siinä. On kivaa jälkeä sit siinä kohtaa. Pitkä mutta ei tässä ole. Todennäköisesti se menee ihan kädellä. Toi nyt on tietty vähän vaikeamman kautta, mutta pitäisi ihan periaatteessa mennä kun tossa vähän se sais alkuun näin ja sen pitäisi jossain kohtaa pääsee helpottua se homma. Sais tuolta välistä. Sais nyppästyä tuolta välistä. No niin. On vähän ehkä rengastaatu tohon hommaan, niin tää nyt saa tässä lukea, mistä lukee rengastyökalut, niin saa otettua vaikka tämmösen vähän lyhyemmän raudan, noin 40 senttiä. Niin. Menee tämäkin homma vähän kivuttomammin. Ja sitten kun se on tossa, niin. No. Vähän painaa vaan liiallas, kun menee. Siis se ideahan on saada tämä kumi itsessään niinku ton päälle, et sen voi tehdä tolleen, että pitää tossa ja lähtee tosta aluksi vähän pitää tosta ja lähtee painamaan. Noin, että se saadaan tonne. Ehkä se mieluummin noin, unohtakaa se mitä mä oon. Siitä ei tullut yhtään mitään. Tai siitä tulee, jos on pehmeä kumi, kun se on tämmönen ihan järkyttävän kova, niin ei. En lähtisi yrittämään. Sitten se on noin. Sitten se pyöritään tohon asti. Nyt kun lyö niin sanotut koneen jumiin, niin tää apuvarsi tulee taas hienosti käyttöön. Tää saadaan painettua alaspäin.
Sit saadaan taas vähän matkaa. Ja se kohta, mihin ei apuvarsi välttämättä auta, niin sit siinä ei niin sanotusti auta mikään muu kuin ottaa joko vähän takapakkia ja sit kokeilla niin sanotusti katsoa, että joko se menee näin ja laittaa uudestaan tai sitten ihan vaan raudoilla kääntää loppuun. Että mä nyt voin vaikka tästä raudoilla kääntää loppuun, koska se nyt tässä tilanteessa on vähän helpompaa, koska tämän apuvarren saa siinä kohtaa suoraan niin kuin vaikka vastapäätä. Sen saa tohon noin. Ja nyt kun meillä on toitusta väännetty, niin sitten se niin patsi, noin ei kannata tehdä. Ei noin, että se jää jumiin vaan. Alkuun kattoo vähän se, että saa tonne sen väliin. Sitten otat vähän takapakkiin, nostaa tota. Eli se toimii sillä tavalla, että kun painaa tätä ihan vasemmaista puolesta alaspäin, niin sit se menee kellon suuntaan, kun sitä nostaa, niin se menee vastapäin. Sitten tätä voi alkaa ihan vaan niinku perinteisesti kääntämään. Ja toki nyt tää helpottaa huomattavasti, kun ton saa laitettua tuohon kohdilleen noin. Ja nyt kun se painuu alas, niin nyt tätä voi alkaa ihan perinteisesti rautojen kanssa, ei kannata jättää sormen väliin. Rautojen kanssa pikkuhiljaa vääntämään. Siis se nyt on, voisin väittää, että 90% teistä menee enää vähän helpommin, mutta kun tämmösiä lavakumeja kun aina vaihtaa, tai ei nyt välttämättä tarvitse olla lavakumeikaan, mutta jos sattuu olemaan jotain aivan järkyttävän kovia kumeja, kuten tämäkin tässä on vähän jäykän puoleinen, niin siinä kohtaa kannattaa suositella vaan jättää rengasraudalle hommat. Koska eihän toi kone ei pysty painaa tällaista ihan järkyttävän kovaa kumia. Tähän ei sitten mitenkään on kokeiltu ja on yritetty. Kun ei auta, niin ei auta. No, totta kai tää viimeinen pätkä on tää niin sanottu vaikein mahdollinen. Voi ottaa vaikka tuosta noin. Jos ei mene tolla päällä, niin kääntää tää. Kääntää tän raudan niin päin miten menee. Saattaa olla tää viimeinen pätkä aina vähän sellaista pientä sommittelua, että miten sen raudan saa järkevästi sinne väliin, mutta sit kun se on siellä välissä, niin voittaa vaikka kättä tossa noin vähän suojana, ettei se itse rengas nyt räjähä siitä jotenkin naamalle, ja tuon loppupätkän pitäisi saada. Jos ei se mene tolleen, niin vaan vähän se katsotaan. Onne ei nyt oikein rautaa saa enää väliin, niin siinä voi katsotaan vaikka viittaan laittaa sen niin kohdilleen noin. Sitten kun tää on hoidettu tästä näin, niin tosta noin, solu, kädet on mukavan likaset.
Tässä kiinnitetään tuolla soluavaimella. Sinne niin. Ja tässä kun nyt on tässä uudessa koneessa on täällä takan tää täyttöpistooli. Niin. Sitten tällä vaan niin otettu